Morjesta, se on Lynxpoju97 täällä taas pitkästä aikaa ja tänään olisi vuorossa perhon sidontaa ja mä oon yrittänyt tän videon tehdä pari kertaa, mutta se on mennyt vähän pieleen ja yhdellä kertaa meni perhokin vähän pieleen, niin tuosta voi nähdä. Ja mulla on tässä musiikkia taustalla, että älkää antako se häiritä. Ja nyt olisi tarkoitus tehdä semmonen mun omasta perhosta vähän siis samanlainen, mutta eri värinen. Kun tää on Spring Blue. Mä en oo koskaan kokeillut tätä, mutta mä teen tästä semmosen kaksivärisen version. Että mä käytän niinku tommosta vihertävää, tommosta, mitä tuo nyt on, ihme ainetta. Ja sitten mä käytän siihen myös, jos mä nyt löydän täältä. Siihen käytän myös tätä sinistä kukohäkilää. Niin sillä saatan tän ympäristön tän pystyjutun tähän näin. Niin kokeillaan tehdä vähän eri värinen versio siitä. Joo, elikkä mä oon tosiaan, niin mä oon pohjustanut tän koukun tämmöisellä hopeavärisellä langalla, perhonsidontalangalla, jos joku ei saanut selvää. Hei, joo, ei mitään tuohon koukkuun liittyen. Mä en käytäkään tätä, vaan mä käytän vihreäksi värjättyä helmikanan höyhentä. Sehän on hyvä. Mä en sitä käyttänyt vielä ollenkaan. Tää on hyvä ajanviettää tää perhojen sitominen ja kameralle puhuminen ja muutenkin tämmönen itsekseen höpöttely. Niin jos ei muuta tekemistä oo ja jos on kiinnostunut tästä perhon sidonnasta, niin kannattaa kokeilla tosiaan. Tää on ihan mukavaa. Ja varsinkin jos saa omasitomilla perhoilla saa pyydystettyä sitä kalaa. Nää on varmaan lähinnä kaikki niin tarkoitettu lohikalalle. Niinku just taimenelle, lohelle, sun muulle tämmötteelle vastaavalle. Otetaan tosta vähän pätkä pois. Tosta kohtaa vaikka noin. Tosiaan älkää antakaa ton musiikin häiritä. Mä pistin sieltä jotain tommosta omaan mieleen käyvää. Mä en oo mikään mikseri, että mä osaisin tehdä lisätä musiikkia tähän videolle. Kun mä vaan pistän tän videon kamerasta koneelle ja koneelta lataa YouTubeen, niin tosiaan joo, mutta pistetään nyt täältä tämmöstä keltavihreitä tämmöstä ihmejuttua, mikä tää on, tämmöstä pehmosta ainetta, jännän mukavan tuntusta sormissa. Tosiaan vähän enemmän tosta sitten tuohon tehdään siitä tämmönen vähän niinku pyrstö tai semmonen. No, mikäs nyt on, kun ei systeemi oikein pelaa. Pyöritetään sormien välissä tämmöiseks vähän tiiviimmäks tää pää täällä. Tämmöseks.
Sitten kiedotaan tää perhonsidontalankaa kiinni tähän. Noin. Nyt se on siinä kiinni. Vähän lisää. Noin. Tää perhonsidonta ei nyt ihan onnistu niin kuin mä ajattelin, kun ei oo pitkään aikaan tullut sidottua. Viimeksi kesällä sidoin. Mutta kyllä tää nyt tästä lähtee, kun alkuun pääsee, niin älkää sitten kysykö, että onks mä Pohjanmaalta, kun mä välillä puhun vähän pohjanmaalaisittain, mutta ei kai se haittaa. Videohan tää vaan on niin. Tää on netissä tää, mutta ei se nyt mitään haittaa, vaikka vähän puhuukin silleen eri tavalla kuin muuten. Niin. Tehdään tosiaan niin tästä häkilästä, tää koko häkilästä. Ei kun helmikannasta siis. Vihreäksi värjätystä helmikannasta tehdään tää. Tähän näin. Voi hitto. Ilmassa. Tuolta alta koitetaan saada se pujotettua tonne. Saa tuon kierrettua. Noin. Levitetään tosta vähän. Se on toi poistusta kokonaan. Hyi! Aivan karmea biisi. Joo, tää on ihan hyvä. Tosiaan niin sais nää pysymään tuolla takana. Täytyis kokeilla kyllä vähän noita liitsejäkin, niin Noin. Sitten voitais vähän pistää siihen kiiltoon tonne. No. Niin vedetään tuohon noin. Paljonkohan aikaa kamerassa? Pari minuuttia. No kyllä mä tän kerkiän saamaan valmiiksi siihen mennessä. Luultavasti. Ja sitten... Mitäs siihen vois pistää? No se on aika lailla siinä. Tehtiin tämmönen vähän vihertävä versio siitä. Mä nyt saatan puhua vähän hiljaa, mutta...
Mä viitti huutaakka. Ollaan kuitenkin sisätiloissa, niin otetaan täältä tämmöstä kovetellakkaa. Ei sopia pois. Ai niin, ei vielä pistetä. Ensin pistetään tuo piilosolmu siihen. Jos kysytte mikä se on, tai ihmettelette mikä se on, mä näytän sen. Näin. Otetaan tämä olemmaksi. Tää on tämmönen työkalu. Pistetään tosta noin. Tehdään tämmönen kolmio. Pyörätetään tuossa päässä pari kertaa. No. Noin. Vielä kerran vaikka tosta. Vaikein kautta, mutta toi mitään haittaa. Nyt se ei lähde kumpaankaan suuntaan sitä. Sitten otetaan tätä ennen kuin aika loppuu kamerassa, niin lakkaa. Pistetään tuohon piilosolun päälle. Noin ylä- ja alapuolelle. Noin. Kuivataan. Portti kiinni. Lanka poikki tuolla juuresta noin. No. Noin. Siinä olisi Evergreen. Saattaa kuulostaa vähän omituiselta, mutta